Markus Kajon Kettusen kirja. Minkälainen tarina liittyy tuohon? Mitä se on antanut sinulle? Vaikka mitä arkista elämänviisautta. Tässä on nerokkaita havaintoja jokapäiväisestä elämästä. Ja tutunoloisia näkökulmia niiden käsittelyyn. Markuksella on vähän omintakeinen, suoraan sellainen nurinkurinen tapa lähestyä elämää. Ja hän katsoo asioita aivan toisesta vinkkelistä kuin monet ensimmäisellä ajattelemalla. Sekö putosi sinuun? Kyllä, kyllä. Siis lapsena, kun tämän kirjan luin ekaa kertaa, niin se pilasi minut loppuelämäni ajaksi. Okei, tiedetään mihin voi lähettää laskun. Kyllä. Mitä kuuluu muuten kevättalveen, kevääseen ja työrintamalle? Uuden päivän kuvauksia. Sitäpä kesäloma alkaa kohta. Sopiko siihen rytmiin muuta keikkaa? Kyllähän siihen sopisi, mutta ei vaan ole. Vai ei ole myöskään halua tehdä tai näin? Antaako se niin paljon? Mitenköhän tuohon sanoisi? Nyt ehkä on reissaaminen ensisijaisesti mielessä. Joo. No kesäsuunnitelmista, mitä on kalenterissa mielessä? Ihan vaan. Laiskottelua, olemista, tyhjän panttina heilumista. Joo, okei. Nyt olet arvokkaalla asialla, olet Reinotivarissa hyväntekeväisyys ystävänpäivänä myyjänä. Mitä mietit siitä, että näiden kirjojen omistaja on nyt Tampereen ensi- ja turvakoti, ja nämä menevät hyvän tarkoituksen nämä myyntitulot? Mitä ajattelet sellaisesta? Se on kaunis asia. Hyvällä asialla ollaan, ja ylipäätään kirjojahan ei tänä päivänä myydä ainakaan liikaa, niin tähän siitäkin mielessä ihan hyvä tempaus.